Tervetuloa uuteen Geometry Dash-videoon. Tää on mun nyt toinen Geometry Dash. Aloitetaan taas avaamalla bokseja. Oho, tuli itse asiassa yllättävän hyvä. Entä toinen, vähän huonompi. Ihan hyvät sieltäkin. Tänään odoteltiin vetää X-Steppia, Finger Dashia ja sitten Can't Let Go läpi. Kun mä en oo tässä täysversiossa jaksanut vetää sitä läpi. Mutta availlaan nää vaikka tästä nytten. Ja toinen otetaan vaikka tästä. Joo, toi. Okei, ihan ok. Noin. Joo, mä vedin tän dashin viime videossa läpi. Mä voin muuten koittaa vetää ensi videossa sellaista, että katsojien kenttiä, jos tulee tarpeeksi kommentteja. Mulla on jo pari tullut tuohon viime videoon, mutta jos tulisi vielä lisää, niin sit voi tehdä. Joo. Finger Dash on mun mielestä, tai mä en tykkää sitä ainakaan niin paljon kuin Dashista, tai mun mielestä Finger Dash on myöskin vaikeampi. Mutta alun mä osaan aika hyvin. Tossa noin tulee viestiä, niin se piti blurrata. Jes, mä tykkään olla yleensä tossa, tai olin nyt hiljaa tossa kohdassa, kun toi on aika vaikea kohta, niin sen takia. Noin, päästiin. Nyt on jo muuten uusi ennätys ollut kauan aika sitten. Mut mä oon vetänyt tää mun mielestä praktisen modilla, niin mä osaan. Ei. No, uusi enkka. Jes. Hyvä. Uusi yri. Joo, helppo. Joo, tää on ehkä vähän tylsää, kun tää on aika helppoa. Niin, mutta mitä mieltä? Pitäisikö tehdä se katsojen karttoja video? No niin, nyt tulee taas tää. No niin, nyt rahossa. Ja nyt haat tätä koinia, kun... Ei, vitsi, miksi mä pääsin irti? No, kokeillaan nyt vaikka X-steppiä, ettei tästä videosta tule ihan liian pitkä. Joo, noin. Ei, mitä mä teen? Okei, uusi yri. Joo, tää on mun mielestä tosi helppo kohta, tää pallokohta. Tää jotenkin on mulle tosi helppo. Sitten tää lentokohta, tää on mulle jotenkin vähän vaikeampi. Mä en tajua tota. En nyt hae vieläkään noita kolikoita, kun ne on vähän vaikeampia kuitenkin ottaa. Juu, päästiin. Sitten tää lentokohta, tää on ihan helppo. Mun mielestä. Nyt ei kuolla tässä. No, oi. Jes, hyvä. No niin, tänne näin. Tätä mä en oikein ihan muista, miten nää menee täällä, mutta tää on aika helppoa nyt. Miten tää kohta meni? Eikö niin? Ja sit tässä piti hyvä. Joo. Tää pallokohta. Tätäkään mä en kyllä oikein muista yhtään. Tässä, joo. Jes. Jes. Jes, jes, jes. Ei! Ei vitsi, mä en tajunnut klikata. No, uusi yri. Vitsi. Niin vai haluatteko myös, että teen siitä GD Randomizerista pidemmän video? Laittakaa vaan kommenttia. Jes, jes, jes. Ja laittakaa myös kommenttia siitä, että haluatteko, että teen jotain muusta pelistä. Ei. Vitsi. No vedetään nyt
Ja let's go läpi. Tää pitäis vetää läpi, ei tää nyt kovin vaikea mun mielestä oo. Vaikeimmat kohdat mun mielestä on just noin 3 piikin hypyt. No niin, sit tää kohta. Tää ei mulle yleensä ongelmia. Tää on jotenkin mulle aika helppo kohta, mutta sit kun mennään siihen väärinpäin, siihen tällaiseen mustakohtaan, niin siinä mä taas yleensä kuolen. Toivotaan, että pääsen sen läpi. Joo. Tää on helppo. Tässä en todennäköisesti kuole. Yes. No niin, mutta tää kohta, tässä mä yleensä kuolen. Okei. Sitten nimenomaan tää just. Jös! No niin, nyt oikeesti. Login. Nyt oikeesti päästään läpi. Juu, mä oon vieläkin vähän kipeä. Ja sen ehkä huomaa äänestä vieläkin. Jös! Jös! Come on. Come on. Easy. Oli joo. Noin, no ei mitään. Moikka!